No niin, tervetuloa taas seuraamaan Ovella ohjelmaa. Tänään on mielenkiintoinen vieras, ystäväni René Laulajainen, pitkän linjan muusikko. Tuossa muisteltiin menneitä ja kerroit, että aloitit jo 15-vuotiaana oman bändin kanssa aikoihin, jossa oli Sami Babitsinia ja tällaisia taiteilijoita. Miten se sitten, sä oot pitkän linjan gospel-artisti, hengellisen musiikin esittäjä. Ja tässä on muuten sun viimeinen levy, René, volume 8. Muistan Elvikseltä joskus Golden Records 3. Ja tämmöinen oli aika monta juttu, kun oli tullut niin monta levyä. Niin mikäs tää volume 8 on? Se on vaan ihan, koska niitä levyjen nimiä aina jossain vaiheessa piti miettiä, että mitä. Alussa mulla oli aina joku nimi. Mulla on parikymmentä äänitettä kaiken kaikkiaan. Niin, alussa aina piti aina joku nimi keksiä. No tämä on viimeinen. Viimeiset 20 vuotta, niin niissä on ollut aina, että vol 1, vol 2, vol 3 ja niin edespäin. Joo. Tämä on nyt viimeinen vol 8. Eli aika monta on tehty. Ja, missä vaiheessa sä hyppäsit tällaisen hengellisen musiikin esittäjäksi? Sitä on sillä tavalla yllättävää, että hengellisen musiikin puolella niin sä oot Suomeen eniten myyty taiteilija. Sun hengellisiä levyjä on myyty kaikkein eniten. Täällä on monennäköistä artistia, mutta mikä salaisuus tässä nyt sitten on, että sua myydään? Sä oot tavallaan, kaikki sut tietyllä lailla tietää, mutta sitten ei kuitenkaan tiedä, mutta levyjä menee kaupaksi. Kerro vähän salaisuus. Salaisuus on siinä, että mä tulin siis uskoon 72 ja silloin mä tein semmoisen päätöksen, että tai lupauksen Jumalalle, koska mä pääsin tälle kaidalle tielle niin vaikeasta elämäntilanteesta, olin vakavasti ollut sairas ja muutenkin elämä umpikujassa, niin mä tulin uskoon ja mä päätin, että mä laulan vaan hengellistä loppuelämäni ja se lupaus on pitänyt ja minkä mä Jumalalle tein. Ja sitten vuonna 1981 tehtiin ensimmäinen äänite kasettimuodossa. Ja mä muistan, kun mä otin sen siihen aikaan ei siis jokainen tehnyt äänitteitä niin kuin tänä päivänä tekee kaikki. Mä otin sen kasetin käteen ja mä rukoilin hyvin lapsen mielisesti. Mä rukoilin, että Jumala, että anna näiden laulujen mennä sellaisille ihmisille, jotka ei vielä näistä asioista tiedä, eikä tästä uskosta, eikä Jeesuksesta, eikä tästä elämästä, minkä mä oon löytänyt. Että anna näiden laulujen mennä sellaisille ihmisille, että sitten mä huomasin, että kun mä noita hengellisiä tilaisuuksia pidin siihen aikaan jo, mä olin niin kuin evankelistana ja laulaja-evankelista tittelillä kuljin, niin ihmiset alkoi ostamaan näitä. Ne ei ostanut yhtä, vaan ne osti 5 ja 10 ja joku osti jopa 100. Ja ne alkoi jakaa niitä. Ne alkoi jakamaan niitä. Ne tajusivat, että hyvänäkään, tässä on sellaisia lauluja, mitä voi antaa tämmöisille ihmisille, joilla on vaikeuksia. Tämä on oikeastaan se salaisuus, että näiden vuosikymmenien aikana 81 tehtiin ensimmäinen ja nyt eletään 2020, niitä on mennyt 4 miljoonaa. Ja mulla on 5 kultalevyä siellä seinällä. Eihän siinä olisi mitään, eihän tässä ole mitään niin kuin järkeä ja aika logiikkaa sillä tavalla, että mä oon tavallaan repusta myynyt kaikki auton takaa kontista. Sulla ei ole mitään suurta levyyhtiötä, joka tässä siellä on levyyhtiö, istuu René Production. Ja. Mun vaimo hoitaa kirjanpidon ja mun poika, joka on muotivalokuva ja tekee layoutit ja kannet. Sitten mä oon käyttänyt huippumuusikkoja tietysti ja vuokrannut studioita ja tuottajana mulla oli Kai Karjalainen, joka on nyt edes mennyt. Kaitsu oli tuottajana 30 vuotta.
Että siis tämä on niin käsittämätön ihme, että monista on ihmetellyt monta vuotta Thunder and Lightning, joka monistaa kaikkia musiikkia, että tuota, miten näitä voi mennä näin paljon kuin kenelläkään muullamme. Ja 90-luvun laman aikana oli semmoinen tilanne, että niitä mun lauluja, silloin oli volume 1 ja volume 2, René Vol 1, René Vol 2, niin mä kävin aina monistamusta hakemassa Volvon takakontin täyteen 1000 levyä kyytiin, niin tuota, tytöt sanoi siellä monistamossa, että täällä ei enää monisteta muuta kuin Jari Sillanpäätä ja Reneä. Vai niin? Joo, niin ne sanoo, koska silloin oli kaikki seis. Ja siis lama, oli lama. Joo. No hengellisessä musiikissakin siellä on genrejä ihan älyttömästi ja se on muuttuu, kun sekulaarimusiikki konsanaan muoti muuttuu, mutta sulla on joku tällainen perusvire ollut aina. Sä oot laulanut ristin lauluja. Voisi sanoa, että tavalla tai toisella ne kertoo aina niin kuin rististä, kristinuskon ytimestä, Jeesuksen sovituskuolemasta. Onko tämä kuinka tietoinen tämmöinen valinta musiikin genreksi? Laulanpa rististä. Kyllä joo, koska tämä toimii. Mikä siinä ristissä toimii? Että sä voisit vähän ottaa ylistysmusiikkia ja se tuntuu olevan aika suosittua nuorten keskuudessa nykyään, mutta sä oot niin kuin outolinto nykyisessä musiikkigenressä, laulat ristilauluja. Niin mikä siinä on se salaisuus, että se risti toimii? Se on se salaisuus, että sanoma rististä, se on Jumalan voima, sanotaan Raamatussa. Kun puhuit tuosta ylistysmusiikista ja tämmöisestä kevyemmästä, niin sanotusta kevyemmästä hengellistä musiikista, miten mä nyt sanoisin, että kun näitä mun lauluja menee sellaisille ihmisille, jotka on suunnittelemassa itsemurhaa, jotka on avioerossa, jotka on vakavasti sairaita tai muuta elämän myrskyt pauhaa, niin silloin täytyy olla jotakin, joka vastaa siihen elämän tuskaan. Siis vastaus siihen tilanteeseen. Aivan. Että löytäisi jotain, mistä ottaa kiinni. Joo. Että kun mulla on esimerkiksi tässä viimeisellä levyllä tuolla, mikä tähän aikaan nyt mun mielestä sopii erittäin hyvin, Pauhatkoonpa Elonmeri. Joo, Elonmeri pauhaa nyt. Kuule rukouksen Jeesus niin. ja tällaisia. Sulla on jännä kohderyhmä, mutta sä oot tämmöinen reppanoiden René, että sä osaat jostain syystä puhua tavallisille ihmisille. Ja sä aika rohkeasti esinnyt toreilla tai kapakoissa ja ne kuuntelee sua. Se on se ihme oikeastaan, että ne kapakaskin, missä ne on niin kuin päättänyt tulla ihan muissa mielessä sinne, niin ne alkaa kuuntelemaan sua. Mikä taito sulla on? Ne löytää jonkun samaistumispinnan. Tuollahan voi olla asiaa meille. Silloin kun mä oon mennyt ravintolayleisö eteen tai rockfestivaaliyleisö eteen tai jossain torilla, niin yleensä mä itselleni muistutan, että minun ei tarvitse olla erinomainen, mutta aito. Ja silloin kun mä oon uskaltanut tavallaan heittäytyä siihen ihan tämmöisenä aitona, tai yrittänyt olla oma itteni vaan, niin jostain merkillisestä syystä niin siihen tulee sellainen. En mä tiedä, se on varmaan se aito, ihminen aistii, onko tuo feikkiä vai onko tuo aitoa. Ja sitten kun mä laulan jotakin sellaista, mikä ei ole vaan, että sinä jätit minut ja minä jätin sinut ja sitten kaipaamme vaan. Vaan että mä laulan, että niin kuin Jeesus tunsi kaiken, mitä tunnet ihminen, siksi hänen luoksensa voit tulla itkien. Niin
ihmiset kuuntelee. Joskus ne on jäänyt, sanotaan nyt, että mä muistan esimerkiksi Joensuussa, mä kävin 10 vuoden aikana Ilovaari-rokissa. Se ei ole siis se Ilosaari-rokki, vaan Ilovaari-rokki. Se on meidän ikäisille. Niin, siis. Niin, siinä on 5000 ihmistä siihen Ilosaarelle mahtuu. Ja liput myytiin aina tunnissa, se 5000 lippua, kun ne tuli. Ja siellä kävi kaikki nämä Suomen huiput, sen aikaiset 70-luvun tähdet. Se, siis muisteltiin 70-luvun. Se olikin semmoinen suuren luokkakokouksen fiilis, kun eri puolilta Suomea kaikki tuli, entiset joensuulaiset ynnä muut tulee sinne. Mä olin sitten, kun mä olin entinen rokkari, mä kuuluin siis Joensuun gospel, tähän ei gospel-festivaalista puhuta vielä, mutta puhutaan tuosta rock-festivaaleista. Niin mä kuuluin Grand Old Rockersiin. Mä olin jäsenenä. Siihen ei päässyt moni jäseneksi, mutta kun mä olin siellä niissä piireissä silloin 60-luvun lopulla, 70-luvun alussa, niin mä pääsin jäseneksi itse oikeutettuna. Mä pääsin parhaimpaan aikaan laulamaan siinä 8 aikaa illalla, kun ne ei ollut vielä niin päissään kukaan, mutta ne oli pari kaljaa ottanut sinne. 5000 ihmistä hiljenty kirjaimellisesti kuuntelemaan siihen, kun mä lauloin ne pari laulua ja sanoin niille jotain, puhuin siitä Jeesuksesta. Ja suuri osa tiesi, minkälaista mun elämä oli ollut, kun ne monet kävi esimerkiksi sairaalassa hyvästelemässä mua kaverit, kun mä olin kuolemassa. Ja sitten kun mä tulin uskoon, ne monet tiesi sen. Miten sä muuten paranit siitä, jos sä olit kuolemassa, niin sairaus ollut vakava, se oli jotain 70-luvun alkua, niin kuka se ihme mies siellä on käynyt sua katsomassa? Mä uskontulon jälkeen mun puolesta alettiin rukoilemaan ja se oli sellainen tilanne, että ei mitään tapahtunut. Ja sitten Joensuun tuli tällainen armenialainen pastori kuin Samuel Doktorian. Hän on jo Herran luona nyt. Mm-hmm. Hän sitten Joensuun seurakuntatalolla piti yhden tilaisuuden. Hän pisti kätensä mun päälle, vaan sanoi, että Jesus, you can. Mm-hmm. Jeesus, sinä voit. Mä olin sanonut hänelle, että mä oon vakavasti sairas. Niin silloin meni sellainen niin kuin sähkövirta mun olemuksen läpi. Enhän mä tiennyt, mitä se on. Mm-hmm. Pari päivää meni siinä, että mä niin kuin tajusin, että nyt on jotain tapahtunut ihme, koska mä söin koko ajan voimakasta korttisoonihoitoa, ynnä muut hoidot, että se tauti pysyy niin kuin sillä tavalla kasassa. Mä pysyin niin kuin kasassa, mutta se korttisooni sinänsä se oli vaarallista syödä koko ajan kortisonia vuosikausia. Niin mä paranin siinä ja nämä vuosikymmenet, niin musta ei ole voitu löytää aktiivista Crohnin tautia enää. Muutama vuosi sitten mulle tehtiin leikkaus, kun se leikkauskohta, mikä aikanaan olin, se teki semmoista arpikudosta ja se meni niin ohkaiseksi, ettei siinä kulkenut enää ruoka läpi, niin jouduttiin leikkaamaan. Mutta edelleen patologin lausunto oli, että ei ole löydetty aktiivista kroonia enää. Siis kroonin tautihan on parantumaton. Joo, kyllä, kyllä. Eli nyt sä oot parantunut parantumattomasta taudista. Miten se ympäristö, tuo on kuitenkin noin ihmeenomainen parantuminen, miten se reagoi sun parantumiseen? Jos ne reagoi uskoontulonkin, niin ne varmaan tuohon parantumiseenkin reagoi. No se on silleen ollut, se on ollut kahtia jakosta. Jotkut naureskeli mulle, että tuo kestää Renee pari vuotta. Sitten yksi kaveri, joka oli mielisairaanhoitaja, sanoi, että hän saa lisää potilaita, kun mä tulin uskoon. Mutta sitten kävi niin, että mä olin jo evankelistana ja tämä samainen kaveri tuli yhtenä iltana siellä Joensuussa niin mun tilaisuuteen, missä mä
missä mä pyysin ihmisiä esille, jotka halusivat tulla uskoon, niin tuli alttarille ja teki uskonratkaisun. Hän oli jo siinä vaiheessa pahasti alkoholisoitunut ja avioerot ja työpaikka menetetty ja kaikki. Yeah. Että hymy oli hyytynyt. Yeah. Aika moni mun kavereista, niistä lapsuuden kavereista, jotka nyt on jo edes menneitä suurin osa. Mun piti kuolla silloin ja mä oon tässä edelleen. Ja mun kaikki kaverit, kun mä menen Joensuuhun, niin mun pitää melkein kaikki käydä tervehtimässä sillä hautausmaalla. Että näin tässä voi käydä. Niin moni on tullut uskoon, tuli uskoon vuosien aikana just mun elämän todistuksen kautta. No nyt siellä on sellaiset gospel-festivaalit, jossa sä oot niin kuin tavallaan itse oikeutettu, sulla on iso konsertti aina siellä kirkossa, niin miten tämä gospel-festivaali lähti kehittyä nyt sen Ilovaarin jälkeen? Se oli Ilovaarin aikaan oikeastaan. Se oli samoihin aikoihin. Eli gospel-festivaalit alkoi vuonna 1996. Se oli silleen, että Hannu Hätönen, mun lapsuuden kaveri, joka ei ollut vielä uskossa silloin. Mm. Hän tuli sitten uskoon ja Hannu on uskovainen mies tänä päivänä. Niin Hannu soitti mulle. Hän asui vielä Joensuussa silloin ja mä asuin Ruotsissa tietysti. Ja hän soitti mulle ja sanoi, että Joensuussa on nyt laulujuhlat loppunut ja Joensuun kaupunki mietti, että mitä laulujuhlien tilalle, että järjestetäänkö humppafestivaalit vai jotain pitäisi järjestää tilalle. Mm-hmm. Ja sitten joku oli ehdottanut siinä, että entäs jos gospelfestivaalit? Ja sitten Hannu sanoi, että no sitten pitää pyytää Rene tänne, että sehän on uskovainen ja tässä varmaan tietää, kun se musiikkia tässä harrastaa, niin laulaa, niin ne pyysi mut Joensuuhun ja pidettiin hotelli Kimmelissä tämmöinen ensimmäinen tilaisuus, missä perustettiin yhdistys Joensuun Gospel Festival ry. Ja siinä oli, kerättiin kolehti ja siinä oli muutama kymmenen markkaa oli rahaa. Ja siitä se alkoi siinä oli hirvittäviä vaikeuksia alussa, taloudellisia vaikeuksia, kun se rakennettiin sadoille ja tuhansille ihmisille ja sitten sinne ei tullut kuin muutama sataa ensimmäisenä vuonna. Ja siinä oli mielettömät vaikeudet, että siinä oli sponsoreita, jotka tuli avuksi, muun muassa Joensuussa oli Pertti Korhonen, Suomen Kiitoautot, ja sitten oli Hesburger 20 vuotta mukana, Salmela Heikki sponsoroi. Ja tämmöisiä ihmisiä, jotka sanoivat, ja Simojoen Pekka ei ottanut ensimmäisenä vuosina mitään palkkiota, sanoi, että Joensuu tarvitsee tämmöistä tapahtumaa. Ja niin sitä vaan järjestettiin, ja se edelleenkin toimii. Mulla on Hannu Hätönen ei ole enää mukana, mutta siinä on eri vetäjät, se on vähän muuttunut formaatti pienemmäksi, mutta mulla on ollut joka kesä Joensuun kirkossa konsertti. Se on aina elokuun toinen sunnuntai ja se on se mun konsertti ja siinä on aina monta sataa ihmistä ja ennen kaikkea sellaisia ihmisiä, jotka mun mielestä varmaan ei tule lähellekään kirkkoa muuten, mutta ne tulee mun konserttiin. Sulla on tämmöinen evankelistan sydän, että sä pystyt tavoittamaan niin sanottua sekulaariporukkaa, tavallisia ihmisiä, niin mitäs tämä uskonnollinen porukka ja sitten tavallinen porukka, kun sä oot taitona niin kuin joka suuntaan, myös niille uskovaisille, niin mitäs tämä roolitus, niin kun se puree näihin ei-uskovaisiin niin hyvin, niin onko se nyt edelleenkin se joku aitous, mikä siinä toimii? Kyllä mä annan kaiken kiitoksen ja kunnia Jumalalle tästä, että kyllä tämä ei tässä riitä niin kuin mikään inhimillinen taito eikä laululahja eikä mikään. Eihän mä mikään laulajakaan. Mä oon laulajainen niin kuin nimikin on. Että on paljon 100 kertaa parempia laulajia kuin mä, mutta siis se, että Jumala on jostain syystä lähtenyt mukaan tähän mun juttuun ja tää toimii.
No joo, toi menee niin kuin persoona kautta. Eihän Dylankaan mikään niiden kultakurkkua, mutta hyvin näyttää pärjäävän. Niin. Niin ja Bruce Springsteen sanoi muistaakseni, että kun hän ei pystynyt laulaa niin kuin Elvis, vaikka oli Elvis vaan niin kuin Dylankin, niin pohti, että täytyy alkaa kertoa tarinoita. Niin, ja ne keksin alkoi kertoa tarinoita kummatkin kaverit ja säveltää niitä omia juttuja, niin tuntuuko se, että kun sä kerrot evankeliumi, että sä kerrot tarinaa vai mitä sä kerrot niille ihmisille? Mä kerron tarinaa ja ne on tavallaan, mun laulut on samalla pieniä saarnoja. Ne kertoo elämästä ja sitten se viimeistään viimeinen säkeistö. Mä pidän huolen siitä, ne laulut mitä mä laulan, että viimeistään viimeisessä säkeistössä tulee vastaus. Ja mikä se vastaus on? Hän on Jeesus. Jeesus Kristus, joka Jeesus sanoi, minä olen tie, totuus ja elämä. Että näin yksinkertainen juttu tämä on, mutta se, että mä niin kuin, esimerkiksi yksi laulu, mitä mä paljon olen laulanut nimenomaan tämmöisissä sekulaaripaikoissa, on ihmislasten kyyneleitä kaikkialla näen. Ja se alkaa siitä. Katkerasti moni täällä joutuu itkemään. Virheet, jotka tehtiin, piiloon hiljaa vietiin. Eilinen ei unohdu menneen hämärään. Ja toinen säkeistö, että kaljalasin viereen, baaripöytään likaiseen, salaa joku yksinäinen puottaa kyyneleen. Kuka kantaa huolta, pitää heikon puolta, ristiriidan tuskaisuus ei huku valheeseen. Ja niin edespäin. Mm-hmm. Mutta sitten viimeinen säkeistö ja neljäs säkeistö jo on, että Jeesus tunsi kaiken, mitä tunnet ihminen. Siksi hänen luoksensa voit tulla itkien. Että tämä on niin kuin tällainen paketti. Okei, ennen. Mulle tuli mieleen, kun sitä tarinaa tuossa kerrot, niin joku semmoinen ikivanha hengellinen laulu, muista mikä, olin pyörteessä maisten huvien. Mä olen paljon laulunut. Niin, siinä tulee, kaksi eri maailmaa kohta. Se tarjoat ihan toista maailmaa niille sitten lopuksi, että tämmöinen vaihtoehto on tälle itkulle ja tälle huville, mikä johtaa tyhjyyteen. Niin sehän syntyy aika kova jännite, niin miten siinä, ne ottaa sen vastauksen vasta, ettei enää vaan heittää sieltä tomaatteja heti. Niin. Joo, mä muistan esimerkiksi Joensuun tuolla Ilovaari-rokissa, niin siellä oli ihmisiä, jotka maksoi sen pääsylipun ja ne tuli kuuntelemaan. Mä muistan yhdenkin illan, niin yksi pariskunta, kun mä olin 8 laulanut ja ilo oli ylimmillään ja ilta oli vasta nuori, niin yksi pariskunta tuli mun luokse ja sanoi, että Rene, että kiitos kun taas tulit tänne laulamaan, että me tultiin kuuntelemaan nämä sun laulut ja nyt me lähdetäänkin kotiin, että meillä on ollut vähän vaikeaa elämässä, että tämä auttoi taas. No Jeesus oli tällainen syntisten ja sairaiden ystävä ja nöyrille antoi armon, niin jotenkin tämä sun genres niin kun puhuttelee. Sulla ei ole tarvetta olla sellainen kauhean mukava ja kivarene, vaan sä oot tämmöinen ristirene, vai? Joo. Esiintyjä hakee aina niin kun sen hyväksynnän, niin onko sulla tämmöinen mennään syteen tai savee Jeesuksen kanssa? Kyllä on. Kyllä on, koska mä pidän kiinni tästä ristin sanomasta. Joo. Että mä tiedän sen, että totuus, Jeesus sanoi, että minä olen tie, totuus ja elämä. Ei kukaan tule isän tyköä muutoin kuin minun kauttani. Totuus voi, niin kuin Raamattu sanoi, totuus tekee ihmisen vapaaksi. Ja totuus on Jeesus. Ja se, että kun tämän totuuden kanssa liikkuu, niin on olemassa sanontoja esimerkiksi, että totuus ei aina voita, mutta totuus on aina oikeassa. Totuus ei pala tulessakaan. Niin, ja
totuuden puhuja tarvitsee nopean hevosen. Joo, se on aina päätä lyhempi. Joo. Kiitos Rene. No oikeastaan tuo sun kerronta toimi hyvin loppusanona, että tämmöistä oli pohdinta tänään Renen kanssa ja kiitos kun olit kanavalla. Jatketaan. Hei.